Hei vaan kaikille! Minä olen Juuso Kemi mainostoimisto Startista ja toimin siellä luovana johtajana. Ja tämä on What Makes This Campaign Great? Sarja, jossa puran atomeiksi onnistuneita markkinointikeissejä meiltä ja maailmalta ja koitan löytää aina sen, että mikä tekee kyseisestä kampanjasta timantin. Tervetuloa mukaan! Ja tässä jaksossa meillä on käsittelyssä semmoinen todellinen teknologia ja luovuuden liitto, minkä tuloksena oli, mä vähän lunttaan tästä, 1,5 miljoonaa appilatausta, 3,3 miljardia mediaimpressiota, mobiilimyynnin triplaus ja 500 000 noudettua Whopperia. Ja kampanjan ROI oli huimat 37:1, eli jokainen kampikseen sijoitettu dollari toi $37 takaisin. Ja niin kuin varmaan tuosta hampurilaisen nimestä jo voi arvatakin, niin kyseessä on Burger Kingin Amerikassa tehty keissi Whopper Detour. Ja tässä on niin kuin yksinkertainen idea taustalla. Tehdään kampanja, jossa voi ostaa Burger Kingin kärkituotteen Whopperin McDonaldsista. Eli Burger King lanseerasi uuden mobiilisovelluksensa siten, että 9 päivän ajan siellä oli kampanja käynnissä, jossa menemällä McDonald'siin ja tilaamalla siitä lokaatiosta Whopperin sai sen 1 sentillä. Eli mobiiliäppi paikansi sut, kun mobiiliäppi paikansi sut McDonald'siin, niin sait siitä kohtaa ostettua sitten tämän Whopperin 1 sentillä. No sitten tietysti, jos lähdetään purkaan tätä Whopper Detour-kamppista sillä tavalla palasiksi ja atomeiksi, niin mitä ongelmaa tässä ikään kuin lähdettiin ratkaisemaan? No tietysti mobiilimyynti on kasvava kanava niin kuin tuolla QSR eli Quick Service Restaurant maailmassa, jota Burger King ja McDonald'skin edustaa. Mutta mikä siinä on niin kuin hankalaa, niin on tietysti tosi vaikeaa saada ihmiset latailemaan niitä appeja. Että appit voi olla vaikka kuinka hienoja ja teknologisesti kuinka edelläkävijä teknologialla tehtyjä, mutta ihmisten on hirveän vaikea saada ihmiset lataamaan appeja, saati sitten vielä käyttämään niitä. Elikkä tämän kampiksen haaste oli se, että miten saataisiin tehtyä kampanja, joka olisi niin kiinnostava ja niin mielenkiintoinen, että ihmiset lataisivat Burger Kingin appin ja alkaisivat käyttämään sitä. No, mitenkäs tämä kampanja sitten lähti syntymään, niin Amerikassa on tietysti semmoinen asetelma, että Burger King on siellä haastaja brändi, koska McDonald'silla on 14 000 ravintolaa, Burger Kingin 7 000 ravintolaa vastaan. Eli se on karkeasti ottaen puolet isompi tuolla Amerikan mantereella. Ja sitten tämän niin kuin haastaja-aseman FCP New Yorkin meidän toimisto haistoi ja lähtivät proaktiivisesti tarjoamaan Burger Kingille sitten ratkaisua tähän ongelmaan, missä McDonald'sia on paljon enemmän ja Burger Kingia vähemmän ja saataisiin tällä tavalla niin kuin vähän niin kuin 2 kärpästä yhdellä iskulla, eli saataisiin ihmiset lataa sitä mobiiliäppiä, mutta samalla saataisiin muutettua vähän niin kuin McDonald'sit Burger Kingeiksi. 2017 FCP New Yorkin toimisto lähti pizzaan Burger Kingille tätä ratkaisua näihin haasteisiin yhdessä reittisovellus Wazein kanssa. Ja ensimmäinen idea oli se, että kun ihmiset pystyisivät saamaan alennuksia aina kun ne ajaisi McDonald'sin ohi. Tämä oli se kampanjan ihan ensimmäinen versio, että kun ihmiset ajaa McDonald'sin ohi, niin he saa siitä sitten niin kuin Waze-sovelluksen kautta alennuskoodeja. No tätä esiteltiin Burger Kingille sitten ja siellä tietysti asiaan niin kuin huomattiin, että tässä on jotain tässä ideassa, mutta se ei sitten vielä kuitenkaan ollut semmoinen tarpeeksi iso idea, mitä Burger King tietysti hakee. Että Burger Kingillähän on tietysti tämä asetelmasta McDonald'sia vastaan myös siinä suhteessa, että kun he on pienempi, niin heillä on myös vähemmän markkinointibudjettia. Eli täytyisi tehdä aina semmoisia ideoita, mitkä sitten lähtisi ihmiseltä ihmiselle leviämään. Ja tätä Burger King tajusi, että täällä on jotain tässä tämmöisessä niin kuin lokaatioajattelussa, tämmöisessä paikannuksessa, että tässä on jotain hyvää, mutta tämä idea ei ole vielä valmis. FCP New York meni takaisin mietintämyssyt päässä,
omaan toimistoonsa ja tuli sieltä sitten seuraavan iteraatioversion kanssa, missä idea oli jo aika valmis. Eli siinä oli semmoinen ajatus, että McDonaldsista saisi ostettua tällaisen niin kuin salaisen hampurilaisen. Eli käytettäisiin sitä lokaatio, sitä paikannustietoa siihen, että sitten McDonaldsista saisi salaisen Secret Whopperin ostettua, kun menee sinne McDonaldsin lähelle. No tästä sitten tietysti Burger King jo niin kuin paljon enemmän tykättiin, että tässä on jo niin kuin selkeä konsepti ja paljon rohkeampi konsepti, ja sitten he halusivat vielä tehdä siihen sellaisen twiikkauksen, että ei tarvitse olla mitään salaisia hampurilaisia, että annetaan suoraan Whopperi, heidän suosituin hampurilaisensa Whopperin voi ostaa McDonaldsista, niin siinä oli vielä niin kuin, huomattiin, että tässä on vielä isompi tämmöinen niin kuin tarinan alku. Ja tässä kampiksessahan käytettiin niin kuin suunnittelumetodina tämmöisen Crispin Porter Bokiskin vanhaa kunnon PR-headline-ajattelua. Eli ensin kirjoitellaan mahdollisia spekulatiivisia otsikoita, eli minkälaisia otsikoita maailman lehdistö voisi tästä kampanjasta kirjoittaa. Ja kun he löysi tämän, päätyi tähän otsikkoon, minkä mä oon täältä saanut kaivettua, että mikä se sitten lopullinen PR-otsikko tässä tapauksessa oli, niin oli se, että "You will be able to order a Whopper for a penny at McDonald's." Ja tietysti nyt kun tämmöisen otsikon tai tällaisen niin kuin lauseen lukee, niin huomaa, että no tässä on kyllä tosi paljon voimaa. Että tämähän on aika varmasti semmoinen asia, mikä lähtee ihmiseltä ihmiselle kiertämään ja missä yhteen lauseeseen on tiivistetty aika rohkea ja hieno kampanja. No tietysti tässä oli, kun jos ajatellaan, että miten tämä kampanja sitten toteutettiin ja toteutuspuolta, niin oli totta kai tämä mobiiliäppi, mihinkä oli paikannus geotäkätty kaikki 14 000 McDonald'sia, mikä on sinänsä ihan kohtuu iso työ jo itsessään. Ja tosiaan, kun mobiiliäppi päällä meni McDonald'siin, niin sai tilattua se Whopperin sieltä 1 sentillä. Mutta tätä promotoitiin sitten tietysti niin kuin PR:n avulla, viestiä vietiin, ja PR:hän onnistui valtavan hienosti tästä. Tietysti kirjoitti lehdistö ympäri maailmaa, että nyt mikäs tämmöinen juttu on, että McDonaldsista voi ostaa Burger Kingin tuotteita. Sitten lisäksi oli tämmöinen TV-spotti tukemassa tätä ja ulkomainontaa, missä hauskasti freimattiin nämä McDonaldsit Burger Kingeiksi. Ja myös sosiaalisessa mediassa tehtiin paljon juttuja. Mutta idean keskiössä oli tietysti tämä idea, joka oli itsessään niin kiinnostava, että sitten PR-keinoin lähti tarina vyörymään eteenpäin. No mikä tästä kampanjasta sitten tekee timantin, on tietysti mun mielestä se, että on oikeastaan ihan ensimmäisiä kertoja, kun tämmöinen luovuus ja teknologia on onnistuttu yhdistämään niin tuloksekkaasti, että se niin kuin ensinnäkin se on luovaa tekemistä, siitä syntyy luova hieno kampanja, PR-vetoinen hieno kampanja, mutta että se saa kuitenkin sen sitten toteutettua sen niin kuin päähaasteen, eli ihmiset alkoi lataa niitä appeja ja alkoi käyttää niitä. Ja niin tässä huomattiin, että sitten saatiin 1,5 miljoonaa uutta appilatausta, 1,5 miljoonaa uutta asiakasta uuteen kanavaan, mille voi jatkossa myydä sitten vielä vaikka mitä. Ja sitten siinä ikään kuin, mikä vielä on hienoa, että kun tällainen idea tuodaan pöytään, että muutetaan McDonald'sit Burger Kingeiksi ja sitten nähdään, että siihen täytyy tehdä valtava duuni. Eli tämäkin kampanjan koressa oli se, että koko mobiiliäppi piti koodata uusiksi ja se kesti vuoden se prosessi. Mutta koska idea oli niin hyvä ja Burger Kingin markkinointijohtaja Fernando Machado siihen uskoi, niin tämmöistä valtavaa projektia lähdettiin tekemään ja uskottiin, että se sitten luotettiin ja uskottiin, että idea on niin hyvä, että se kyllä sitten tämän on vaivan arvoinen. Ja näin jälkeenpäin ajateltuna, niin niinhän se sitten olikin. Usko idean voimaan. Ja tämän jälkeen tietysti vielä loppuun tämmöinen tulos, mikä tuli vielä, että kun tämmöinen idea saatiin läpi ja tehtiin tätä kampanjaa ja saatiin nämä 1,5 miljoonaa uutta appilatausta, niin mobiilimyynti tuplaantui ja se on pysynyt sillä tasolla myös sitten siitä lähtien. Eli sitä voi sitten jokainen laskea, että mitä se sitten kumulatiivisesti vuosien varrella on se ROI, tuon kampanjan aikaisen ROIn lisäksi. Mutta joo, kaiken kaikkiaan luovuusteknologia ja tässä järjestyksessä. Kiitos.
Mä laitan tuohon alapuolelle vielä näitä linkkejä ja vinkkejä tähän kampanjan ympäriltä, niin keskustelua voi aloittaa ja käydään sitä lisää ja mielelläni kuulenkin teidän mielipiteitä tästä Whopper Detour-kampanjasta.